Kiitos Lastensuojelukeskusliitolle ja THL:lle mahdollisuudesta tuoda sosiaali- ja terveysministeriön terveiset näihin alueellisiin perhekeskuspäiviin. Mä olen Liisa Jokinen ja mä työskentelen erityisasiantuntijana STM:n lapset ja nuoret -yksikössä, jossa vastaan muun muassa perhekeskusten kehittämiseen liittyvistä asioista. Mua pyydettiin puhumaan siitä, mitä tämä käynnissä oleva sote-uudistus merkitsee perhekeskuskehittämisen näkökulmasta. Sote-uudistus on merkittävä hallinnollinen uudistus, mutta sen perimmäisenä tarkoituksena on kuitenkin taata yhdenvertaiset ja laadukkaat sosiaali- ja terveyspalvelut jokaiselle suomalaiselle kotikunnasta riippumatta. Sote-uudistuksen keskeisenä tavoitteena on siirtää palvelujärjestelmän toiminnan painopistettä peruspalveluihin ja ennaltaehkäisevään työhön. Uudistuksen keskeisenä ajatuksena on myös, että kun sosiaali- ja terveydenhuolto järjestetään eheenä toiminnallisena kokonaisuutena hyvinvointialueella, on eri alojen ammattilaisten mahdollista työskennellä yhdessä joustavasti ja asiakaslähtöisesti sekä perus- että erityistason palveluissa. Nämä sote-uudistuksen tavoitteet kuvaa hyvin sitä ajattelumaailmaa, jota yhteistyöverkostona toimivan perhekeskuksenkin kehittämistyössä on haluttu vahvistaa. Kun lapsia ja perheitä tukeva monialainen kokonaisuus toimii ennaltaehkäisevästi ja eri ammattilaisten osaamista hyödyntäen, varmistetaan se, että lapset ja perheet voi luottaa siihen, että apu on saatavilla silloin, kun sitä tarvii, ja jo siinä vaiheessa, kun ongelmat ei ole vielä hirveän suuria. Alueellisissa tulevaisuuden sote-keskus-valtionavustushankkeissa kehitetään sote-keskuksia, jotka perustuvat vahvasti sosiaali- ja terveyspalveluiden yhteistyöhön. Se, millaiseksi toiminnalliseksi kokonaisuudeksi nämä sote-keskukset ja sen osana toimivat perhekeskuksen sote-palvelut muodostuu, se tulee perustua sen kunkin alueen väestön tarpeisiin. Näin me mahdollistetaan toiminnan aito paikallinen asiakaslähtöisyys ja osallisuus. Samat ratkaisut ei toimi suurissa kaupungeissa ja haja-asutusalueilla. Siksi perhekeskusten alueellisessa kehittämisessä tarvitaan ennen kaikkea paikallista vuoropuhelua lapsiperheiden palveluiden ja muiden sote-palveluiden välillä, jotta perhekeskuksen toiminta nivoutuu osaksi sote-keskuksen ja tulevan hyvinvointialueen laajempia toiminnallisia prosesseja ja monialaisen yhteistyön käytäntöjä. Hyvinvointialueen ja sote-keskuksen toiminnan punainen lanka löytyy eduskunnan käsittelyssä olevasta lainsäädäntöpaketista, joka koskee sote-palveluiden järjestämistä ja hyvinvointialueen toimintaa. Tässä lainsäädännössä perhekeskuskehittämisen näkökulmasta keskeisiä huomioitavia asioita on etenkin palveluiden yhteensovittamisen velvoite, tuleva yhdyspinta kunnan ja hyvinvointialueen välillä sekä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yhteistyö. Tulevilla hyvinvointialueilla olisi lakisääteinen velvollisuus sovittaa yhteen asiakkaan saamat sote-palvelut ja tehdä yhteensovittavaa työtä myös muiden hyvinvointialueen palveluiden kanssa. Hyvinvointialueen tulee siis varmistaa, että lasten ja perheiden sote-palvelut muodostaa yhtenäisen kokonaisuuden. Hyvinvointialueen tulee myös tunnistaa ne lapset ja perheet, jotka erityisesti tarvitsevat näitä yhteensovitettuja palveluita. Esimerkiksi vammaiset lapset, lastensuojeluasiakkaat ja pitkäaikaista kuntoutusta tarvitsevat lapset on tärkeää huomioida tässä palvelukokonaisuuksia ja palvelupolkuja jäsentävässä työssä. Yhtä tärkeää on varmistaa toimiva tiedonvaihto ja prosessien sujuvuus myös kuntaan jäävien palveluiden, kuten koulun ja varhaiskasvatuksen kanssa. Uudistuksen lainsäädännössä ollaan luomassa velvoitteet tälle kunnan ja hyvinvointialueen väliselle yhteistyölle. Etenkin lasten ja nuorten lakisääteinen hyvinvointisuunnitelma, jonka sekä kunta että hyvinvointialue jatkossa laatisi yhteistyössä, on keskeinen väline kehittää yhdessä myös perhekeskuksen monitoimiaisen verkostoyhteistyötä. Hyvinvointikertomuksen ja suunnitelman laatimisen prosessissa muodostetaan lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyvä yhteinen tilannekuva ja laaditaan yhteiselle työlle tavoitteet ja toimintatavat. Myös perhekeskustoimintamalli voi olla osa tätä yhteistyötä. Kunta- ja hyvinvointialue neuvottelisi jatkossa vuosittain myös siitä, miten hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen alueellista yhteistyötä tehdään. Tässä prosessissa on tärkeässä asemassa myös alueen järjestöt ja seurakunnat, joiden toiminnalla on keskeinen rooli lasten ja perheiden kaikista varhaisimman vaiheen ennaltaehkäisevän tuen tarjoamisessa, mutta myös asiantuntijatyön roolissa. Yhteenvetona voisi todeta, että
Perhekeskuksen kehittämistyössä tulisi huomioida ainakin 4 elementtiä, jotka kytkeytyy sekä sote-keskuksen kehittämiseen että tulevien hyvinvointialueiden toimintaan. Jokaisella alueella tulisi pohtia, että miten varhainen tuki onnistuu vastaamaan lasten ja perheiden tarpeisiin ja miten sitä palveluiden sisältöä ja toimintaperiaatteita pitäisi kehittää. Toisena asiana, miten palveluiden yhteensovittamista tarvitsevat lapset ja perheet tunnistetaan ja miten sote-palvelut tekee kokonaisvaltaista ja lapsi- ja perhelähtöistä yhteistyötä heidän tukemisessaan. Kolmantena asiana, miten sivistystoimen ja sote-palveluiden yhteistyö ja palvelupolut rakennetaan lapsi- ja perhelähtöisesti tulevassa järjestämisrakenteessa. Ja neljäntenä, että miten lasten ja nuorten ja perheiden tukemisen kokonaisuus suunnitellaan yhdessä kunnan, hyvinvointialueen ja kolmannen sektorin kanssa yhteistyönä, ja miten tätä toimintaa johdetaan yhdessä verkostona. Sote-uudistuksen lisäksi perhekeskuskehittäminen nivoutuu myös muuhun ajankohtaiseen kansalliseen työhön. Parlamentaarisena työnä laadittu kansallinen lapsistrategia julkaistiin muutama kuukausi sitten. Strategia laaditaan parhaillaan toimeenpanosuunnitelmaa ja se jakautuu usealle eri hallinnonalalle. YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen pohjautuva lapsistrategia korostaa linjauksissaan muun muassa tarvetta vahvistaa varhaista tukea myös tulevina hallituskausina, ja se painottaa sote-palveluiden ja sivistyspalveluiden yhteistyön merkitystä. Strategiassa korostetaan myös sote-palveluiden ja järjestöjen välisen yhteistyön merkitystä ja järjestöjen roolia lasten ja perheiden tukemisessa. Voidaankin ajatella, että perhekeskustoimintamallissa ollaan keskeisesti lapsen oikeuksien asialla ja toimeenpanemassa kansallista lapsistrategiaa. Me ei kuitenkaan olla vielä tavoitteiden saavuttamisen suhteen maalissa. Meidän palvelujärjestelmä ei vielä useinkaan auta niitä, jotka on erityisen haavoittuvassa asemassa ja riittävän varhain ja kokonaisvaltaisesti. Lastensuojelun sijaishuollossa olevien lasten määrä kasvaa vuosi vuodelta ja esimerkiksi pitkäaikaissairaiden ja vammaisten lasten vanhemmat uupuu tämän palvelujärjestelmän sirpaleisuuden ja ammattilaisten yhteistyön puutteiden vuoksi. Siksi on tiedostettava, että kunnan ja hyvinvointialueen lakisääteiset neuvottelut tai mitkään yhdessä sovitut periaatteet ei auta yhtäkään lasta tai perhettä, ellei ne tavoitteet ja toimenpiteet siirry sinne organisaation arkeen sanoista teoiksi sekä johdon että asiakastyön tasolla. Ihmisten auttaminen on palvelutyötä, jossa muutos syntyy vuorovaikutuksessa. Kyky rakentaa hyviä yhteistyösuhteita on kuitenkin keskeistä myös ammattilaisten ja organisaatioiden välisessä yhteistyössä. Perhekeskuksen toiminnassa ammattilaiset tarvitsevat oman professionsa tiedon ja taidon lisäksi kykyä nähdä lapsen ja perheen tilanne kokonaisuutena. Tällöin se ammattilaisten toiminta ei perustu tiukasti rajattuihin tehtävänkuviin ja asiakkaan pois lähettämiseen, vaan joustaviin tapoihin auttaa lasten ja perheiden lisäksi myös toisia ammattilaisia omalla asiantuntemuksella. Ja tällä dialogilla voidaan parhaassa tapauksessa löytää monialaisia toimintamalleja, joissa lopputulos on enemmän kuin osiensa summa. Paljon on siis vielä tehtävää, mutta uskon, että perhekeskustoimintamallilla voidaan saada paljon hyvää aikaa tämän tarpeen olevan muutoksen eteenpäin viemisessä. Muutosta on mahdollista tehdä työn arjessa joka päivä. Mä toivotan teille antoisaa päivää perhekeskuskehittämisen äärellä. Kiitos.